Moi, mä oon Kaapo. Mä oon 12-vuotias mäkihyppääjä. Mä halusin tietää, miltä lentäminen tuntuu. Tavoitteeni on olla maailmancupissa top 5. Mä treenan Lahden hiihtoseurassa. Mä oon harrastanut noin 2 vuotta. Harjoittelen noin 5 kertaa viikossa. Aluksi otetaan pienimuotoinen alkulämpö ja sitten pääsee hyppäämään. Parasta mäkihypyssä on lentäminen. Inspiraatio mäkihypyssä on onnistuneet hypyt. Mun suurin saavutus on Leevi Mutru Cupin kokonaisvoitto. Mäkihypyssä tarvitaan sukset ja niihin siteet, kypärä, puku, monot, hanskat ja lasit. Sponsorit voi mahdollistaa hyvät varusteet ja kisamatkat. Olen tunnollinen harjoittelija ja lupaan osallistua kaikkiin kilpailuihin.